Ja sitten numero 5 onkin duo. Milla Huusko ja istuvana siinä Evelina Konttinen. Teidän yhteisikäinen on 22, kun sen pistää puoliksi, niin 11 jää molemmille. Kajaanista olette kotoisin, mutta miten te olette ylipäänsä löytäneet toisenne? No, me ollaan oltu jotain 5 vuotta samalla luokalla, niin ollaan tuttuneet. Olette sitten musiikkiluokalla? Ollaan. Harrastatteko muuten musiikkia? No, mä harrastan pianoa. Tämä sävelmähän, sen alkuperäinen esittäjä Dr. Hook and Medicine Show-yhtye ja biisin nimi Cover of the Rolling Stone, kanteen suosikin. Onko tämä tehty tämä sanotus mittatilaustyönä teille juuri? Ei. Se on julkaistu jo aikaisemmin. Kuka näiden sanojen takana on? Jussi Raittinen. Olette sitten muuttanut mitään niissä? Yhden sana. Me ollaan muuttu se heroini Hertta Niihevirkki. Ahaa. Kysytte sitten luvan sanottajalta? Ja kysyttiin. Soititte Jussille? Niin, mutta se ei ollut kotona, niin sen vaimo vastasi sinne, niin se lupasi. Vaimo antoi luvan, että saa yhden sanon muuttaa. Sen verran vaimokin aina voi antaa lupaa varmaankin. Hyvä. Kanteen suosikin Milla Huusko, Evelina Konttinen.